No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille sun suolu tällä tänään. Nyt tällä kertaa tosiaan niin oli tämmönen tutoriali Call of Duty Black Ops Call of the Dead kentästä Easter Egg K-oppina ja kaverini Riku kanssa tosiaan, ja Easter Eggi tehtiin, ja tämä Easter Egg on 8 vaiheen. Ensimmäinen, tästä näin portata ylös, avaat oven ja tässä näet rautaisen oven ja puukottelet sitä ja kuuntelet tämän jutustelun, ja sen jälkeen siellä semmonen virtahomma tommoseen virtapaneeliin. Ja tosiaan tämä virtahomma löytyy, kun menet tänne yläkertaan, 3 eri paikasta. Ensimmäinen voi olla tossa noin, tuossa pöydällä. Seuraava voi olla täällä toisella pöydällä, minkä näettekin tossa. Ja sitten 3. paikka kaapin aika lattian rajalla. Se voi olla vaikea nähdä siitä. Ja sitten otatte sen ja viette sen tähän virtapaneeliin. Ja kun olet saanut tämän virtapaneelin päälle, niin puukuttelet ovea, kuuntelet keskustelun. Ja sen jälkeen täytyy tuhota 4 eri generaattoria. Ja nämä 4 eri generaattoria on 4 eri paikassa. Ja ensimmäinen on alkuhuoneessa. Ja tämä toinen generaattori löytyy, kun juokset tuosta portot tänne alas, tänne majakan pihaan, Romero veteen. Sitten tästä niinku suoraan. Ja sitten oikealle katsot, niin siellä on toinen generaattori. Ja sitten 3. generaattori löydät, kun alkupaikasta juokset tänne pienen laivan päin. Tuossa näet nyt sähkökylttejä MPL ohi tavallaan ja tänne aika kulmaan. Ja tuolla näette generaattorin aika kulmassa noin. Ja viimeisen eli 4. generaattorin löydät, kun tuosta majakan tuosta pihasta juokset tänne majaka sisään, avaat tästä tän oven täällä alakerrassa. Sitten juokset tänne alas, tossa on yksi boksipaikka voi olla. Juokset tänne, tossa näette staminukkoneen ja sitten täällä yhden ikkunan luona tuolla näkyy. Tuolla aika, tää on ehkä vaikein tuottava generaattori näistä 4. Ja tämän jälkeen, kun olet tuohon generaattorit, tuu takas ovelle, puukuttelit sitä ja kuuntelet näiden keskustelun. Ja sen jälkeen sinun täytyy etsiä vodkapullo. Ja tämä vodkapullo voi olla 3 eri paikassa. Ensimmäinen paikka on tässä tämän oven lähellä tässä yläpuolella, mistä me löydettiin se. Toinen paikka voi olla sen pienen laivan lähellä ja 3. oli siellä myös jossain. Sitä en valitettavasti kuvannut, mutta joo. Ja siihen tarvitsette kaverin sitten, että saatte sen. Toinen sen tiputtaa ja toinen ottaa kiinni. Ja saatuasi tämän vodkapullon, meet tänne alas ja laita sen semmoiseen putkeen, joka vie sen sitten noille, ketä tuolla onkaan, ja vähän puukuttava ove ja kuuntelet heidän keskustelun jälleen kerran. Tämän jälkeen, kun olet kuunnellut tämän näiden keskustelun, tuleekin seuraava kaikista vaikein vaihe, jossa löytyy kuvauksesta ohjat. Eli tulet majakkaan, menet ylimpään kerrokseen, täällä on tämmösiä nappeja tai tämmösiä, mitä kääntää. Ekana sinun täytyy keltaisen vaihtaa tohon 2. Tämän jälkeen, kun keltainen on 2, tulet kerroksen alemmas ja sinun täytyy vaihtaa sininen 6. Tai sinun täytyy kääntää sinistä niin kauan, kunnes oranssista tulee niin 7. Ja tämän jälkeen tuut alimpaan kerrokseen. Ja violetin
sinun täytyy vaihtaa kutoseksi. Tämän jälkeen tuut tänne oranssin luoks ja vaihat sen 8. Ja kun olet vaihtanut tää oranssi 8, keltaisesta pitäisi tulla 3. Ja vielä tämän jälkeen pyörität keltaista niin kauan, kunnes saat siihen 2. Tämän jälkeen näiden numerot järjestys pitää olla 2. Keltaisessa, oranssissa 7, sinisessä 4 ja violetti 6. Sitten olet tehnyt tämän vaihe oikein. Ja tämän vaikean majakkavaiheen numerovaiheen jälkeen tulet tietenkin puukuttelemaan ovea ja kuuntelet keskustelun. Ja tämän jälkeen sinun täytyykin sitten etsiä 4 eri radiota ympäri kenttää. Ensimmäinen radio on täällä laivan luona, missä on sähköt saa päälle. Missä voi olla boksi M16 ja tommonen katapultti. Toinen radio onkin täällä majakan takana. Stamina ja steikkaut on tuossa vieressä. Ja täällä kulmassa löydätte sen. Kolmas radio on MP16 luona tästä näin eteenpäin. Tuossa on tuo Zipline ja täällä kulmassa täällä löytyy sen kolmas. Neljäs eli viimeinen radio on täällä Easter Egg-huoneen oven luona, täällä kaapin päällä. Ja kun olette ottaneet sen, ja jos kuulette tämmöistä piipitystä, ja kun katsotte taivaalle ja näette siellä semmoista vihreitä vilkkuvaa valoa, niin teillä on mennyt kaikki vaiheet tähän asti oikein. Ja näiden radiot jälkeen tulette tänne, mistä saa sähköt päälle. Sähköhuoneeseen ja täällä teidän täytyy kääntää tätä ruoria 2 kertaa, että se on niinku 5:30 tavallaan, jos kellona ajatellaan. Ja sitten näitä ruori vai mitä vipuja, niin kerran tota ensimmäistä vipua vedätte ja sitten kolmannetta vipua 3 kertaa vedätte. Ja tämän jälkeen täytyy etsiä 4 tämmöistä lautasta, mitkä täytyy ottaa oikeassa järjestyksessä, koska muuten pitää ottaa joku roundi tai joku. Eli ensimmäinen täällä veden luona. Otatte sen. Toinen on täällä, kun menette majakkaan. Täältä menette tämmöiseen jäämäkeen. Laskette tämän jäämäen alas. Speedkona kolakoneen ohi, ja tässä heti käännytte oikealle jyrkästi, ja täällä onkin toinen tämmönen. Ja kolmas löytyy, kun tosta täällä tän ihan talon tässä vieressä otatte sen. Ja neljäs, eli viimeinen löytyy, kun menette tän takas jäämään laskette, ja tästä menette suoraan täällä ison kiven luona onkin neljäs ja viimeinen tämä. Ja sitten, mistä tiedät, että kaikki vaiheet on tähän asti mennyt oikein, tai teitte tämän oikein? Näette tuommoisen vihreän valon taivaalla, mikä osoittaa majakkaan. Ja tämän jälkeen tuleekin ei vaikein, mutta ehkä ärsyttävin vaihe, eli boksista teidän täytyy hankkia VR-11, missä voi kestää kauan. Kaverin kanssa meillä meni semmoinen 5 roundia tämän hankkimiseen. Ja kun olet saanut VR:n, etsitte ryömien tai jonkun zombin, ammutte sitä tuolla ja se muuttuu ihmiseksi. Ja sit se menee tohon noin. Heitätte kaiken maailman granaatteja ja pommeja. Koetatte tappaa sen ilman, että se, tai että se lopettaa ton rimpuloimisen. Ja sen jälkeen, kun nuo ufot tai nuo ovat pienet sen, näette tommosen pienen valoisen tuolla ja he tuovat aivan tänne alas semmosen pienen palasen. Mä en muista tän nimeä ja otatte sen sitten ja ja tämän jälkeen kun olette ottaneet sen, tuutte tänne takas tänne
paikalla, että tänne putkemmin aikaisemmille vodka. Puukuttelet ovea ja sitten täytyy vielä tuota virtapiirin hommaa puukuttele. Tämän jälkeen easter egg onkin tehty ja sitten nuopuu loppuun, poistuu paikalta ja antavat tällaisen aseen kuin Wunderwaffeliin. Ja tämä tosiaan toimii silleen, että tuossa on niinku 3-15 ammusta ja tää on aina tavallaan loputon, kunnes panokset loppuvat. Tai jos tulee maksammoa, niin saat aina uutta ammoa siihen. Ja kun sinulla on tämä, et voi ostaa muita aseita tai boksia. Ja tästä saat sitten 2 trofeja ja niin, tämä easter olikin tässä jättää. Kiitos kun katsoit tämän tutoriaalin. Toivottavasti pidit työtunteja tälle projektille, niin sanotusti kertyi sen 3 tuntia 30 minuuttia, kun kaikki klipit oli ihan sekaisin, kun meidän piti Romero välillä vielä aina veteen kauas ja sitten oli kaikkea mutkia ja sitten piti aina tehdä erikseen nuo äänet äänittää ja kaikki nämä eri vaiheet. Ja arvostan tosiaan, jos pidätte tästä videosta, niin tiedän, että minun tutorialista on pidetty ja kommentoikaa, jos jotain oli pielessä ja tilatkaa ne tapahtumat ensimmäisenä. Ja kiitoksia kaikille ja kiitän vielä Rigua kaveria, niin kun tehtiin tämä ja tehdään varmaan ehkä uudestaan, mutta ei enää tutorialia tarvitse, kun tekin tiedätte. Ja se on morjesta, moi.